Tässä on ehkä tämän hetken yksi siisteimmistä ruokapöytä ja ruokapöydän tuolit kombinaatiosta, mikä meillä on. Osaka ruokapöytä tällä tummalla pähkinän sävyllä ja sitten teddytuolit. Tuossa on makea tollanen rimotettu jalka ja tammi viilutettu tää kansi. Erittäin laadukas ja todella järkevä hintainen. Tässä pöydässä on ehkä siistein homma se, että tää pöytä ei ole vielä tässä näyttänyt kaikkeensa. Tää on jatkettava pöytä. Tää pöytä on tällaisena 120 senttiä halkasijaltaan. Mutta tämän mukana tulee 2 40 sentin jatkopala, eli se saattaa 160 senttiseksi tai 200 senttiä asti. Tää on erittäin helppo tähän jatkopalat laittaa. Ja nyt meillä on tuplasti enemmän tilaa mitä oli äsken. Tätä osakapöytää löytyy tämän pähkinänsävyn lisäksi myös meidän tammensävyisenä ja sitten löytyy venke eli melkein musta. Tätä tosissaan on meillä jatkettavana mallina, mutta on myös kiinteänä 120 senttisenä ja 140 senttisenä. Käy tsekkaa meidän tarjous Osakan ruokapöydästä ja tuoleista meidän verkkokaupassa. Ilmainen toimitus kaikkialle Suomeen.